Mä keksin. Meidän vaatteet päällä suihkuu. Anteeksi, mitä? No en mä nyt ihan tollasta ajatellut. Tiiäks, sun on ihan pakko kokeilla. Mä vannon bro, se on niin hauskaa. No mitä mä niinku hyödyn tommosesta? Mä ostan sulle karkkipussi. Saat valita ihan minkä vaan. Ostat sit sellaisen Fatserin tutti frutti fruiti chokon mulle. Mä menen koko luokkaan lähettää sulle peukkui, Kasper. Onko sä siis joskus ite käynyt vaatteet päällä suihkussa? En oo. Yllyttäjäkaverit siis aina yllyttää toisia tekemään kaikkea ihan älytöntä. Siis mulla on yksi ihan kamala tarina peruskoulusta, kun yksi meidän luokkalainen yllytti yhtä toista meidän luokkakaveria hyppäämään metroraiteille karkin perässä. Siis että se heitteli karkkia sinne raiteille näin ja kehotti sitä toista, että menepä hakemaan. Tää on vähän kiusallista, mutta mulla on ollut aika raskasta viime aikoina, niin saisinko mä vähän avautua? Joo. No hyvä. Tai siis eikö ystävät vähän niinku oo sitä varten? Niinhän se on justiinsa, että joo. Mulla siis menehtyi tossa viime lauantaina yksi mulle tosi läheinen sukulainen.